Hei, ruvetaan todellakin jakamaan palkintoja ja kotikisa, tuttu rata. Hyvin ties missä on töyssyt ja montut. Sieltä oli hyvä hakea, hyvää iskua ja tiputtaa kaverit kanveesiin. Eli Lahden oma mies Jussi, Crazy Brothers ja Malmin Jämä Tattum. Emille kiitos. Ei se niin helppoa se voitto ollut mennään. Oli todella lähellä, ettei kaveri ollut kupeellaan yhdessä vaiheessa. Näytti siltä, että nyt meni, mutta sieltä ei muuta kuin voitto. Kovan vastuksen antoi kyllä, ei tiennyt loppupelissä kärki kolmikosta minuuttia kahta aikaisemmin, että kuka niistä voittaa, kuka tahansa olisi voinut voittaa. Mutta päivän kakkoseksi jäi kyllä tänään sitten Juusa Tuskorsosta, Scrapia pois ja Villi Varsa. Sitten kolmas ja neljäs sijahan meni taisteluksi. Päivän vanhin kuljettaja, päivän nuorin kuljettaja. Tänään nuoruudessa oli kovempaa voimaa. Eli päivän kolmas IR Kittipallo, Lauri Mattila, Pakanaa, Reitin ja Vasko. Ja päivän vanhin kuljetta oli sitten päivän neljäs, eli Iko Pappa, Salo Saari, Iko Siime, Ikiliikki ja Japani. Hetken kattelin jo, että noinko tästä tulee nuorimman ja vanhimman kaksintaistelu. Mutta ei sitten siihen päästy. Mutta hyvin huomaa, kun kattelee tätä listaa, että alle 10 numeroita täällä on enemmän ja vähemmän. Koska päivän pitonenkin on SM-hopeamies, samanen Kai Saarijärvi, RM-rallitiimi ja Kling Kling. Päivän niin. Kuudes oli sitten mies Toukkalasta, tai kun Kuukan Niemestä, Toukkala Racing Team ja Mazda. Ja päivän seitsemäs oli sama tiimi, Lappeenrannasta Jonne ja finaaliauto. Olihan se. Oli. Vähän jännit. Tää on syötäpäivää tehty autoja siellä. Eikö me aloitetaan nykyään vähän aikaisemmin? Ei se huonoa hei. Oppia ikä kaikki. Kyllä kyllä. Ja päivän kahdeksas oli sitten Henkka Asikkala, Humppa Motos ja Peppi Pitkäsoppa. Onne kalkoa. Plus apina. Enkä tarkoita Henkkaa. Mikä se apinan nimi oli? En minä muista mikä se on. Onko se tossa vai? Herra tossa vai? Se on herra tossa vai? Saat olla. Ja hevonen on pikkuhun. Ja päivän yhdeksäs oli sitten Kasso Vääksestä, Humppa Motos ja Orkinan Humppa. Ja finaali viimeinen, eli kymmenes oli kuitenkin Kivi Kylliäinen, Ori Mattonen, Pakanaa, Racing ja Volvo. Ei toi Kittipallo Kylliäisen jälkikasvu huonoo. Sitten mennään. Yleisön suosikki. Eikö se jätetä yleis viin? Aloitat sitä listan mukaisesti. Noniin. Elikkä tämän päivän Soukaa Rykkönen oli auto, joka oli ja kuljettaja, joka oli finaalissa ja pärjäsi jopa aika hyvinkin siellä. Mutta ainoa, kella oli vain yksi sarvi, eli Juusotus, Korsos, Kapran pois ja Villi Varsa.
päivän Soukaar kakkonen on autoja kuljettaja, joka myös löytyi finaalista. Ja sieltä puolen väli huonommalta puolelta kyllä, mutta Henkka Asikkala, Humppa Motos ja Peppi Pitkälä. Ja Soukaar kolmas on sitten kuljettaja, joka ei ajanut finaalissa. Yksi harvoja takavetoautoja. Jani Lehtinen, Kutula Team, Kuka ratissa ja Kolmo. Tämän päivän paras yritys oli herra, joka näytti jopa jossain vaiheessa, että saattaisi jopa voittaakin. Tänään se ylti siellä kuitenkin kolme, eli JR Kittipallo, Ori Mattila, Patanaa, Heitinkä, Hattila. Lopussa on silloin. Kun tyyppi oikeasti finaalin alussa oli silleen, että se on päivän 10 ja sitten se vaan nousi. Näytti. Ennen kaikkea näytti. Hyvä! Sittenhän meillä ei jakamatta kuin yleisön suosikki, kun tsemppipytty meni ajettua jo aikaisemmin tuolle Harjun alustan VPK:lle, kun on 25 vuotta täällä. Täällä, koska aikaisemmin ne oli vielä tuolla Suurhallin pihalla, mutta joka tapauksessa vaiheessa 25 vuotta meidän niin sanotusti turvapäivystystä tehnyt. Mutta yleisön suosikki, ei nyt ihan kotirata, mutta siltikin kotirata, koska ei lähempääkään rataa löydy kuin Orimattilassa. Yleisön suosikki oli tämän päivän kahdesta finalistikylliäisestä toinen. Se oli tänään Kimi Kylliäinen, Orimattila, Paganaa, Racing ja Volvo. Kapat oli taas äärettömän hyvät ja vauhtia vaarallisia tilanteita ja vaan nähdään sitten osan porukan kanssa varmasti heinäkuun loppupuolelle, eli 28.7. Kouvolan Tykkimäen moottoriradalla. Mut hei, hyvää ja turvallista kotimatkaa. Ajakaa varovasti, siellä on liukasta. Kiitos.